Aivoergonomia tarkoittaa sitä, että me huomioidaan meidän työympäristössä ja työn tekemisen tavoissa sen, että miten aivojen kannalta kannattaisi työskennellä. Kaikki tietää ergonomian ja sehän on sitä, että miten me muokataan työympäristöä ja miten me istutaan ja minkälaisissa asennoissa me työskennellään niin, että meidän keho ei kuormitu liikaa. Ja aivoergonomia on sama mielelle. Eli miten me työskennellään niin, että meidän aivot ei ylikuumene. Jos mä mietin työterveyspsykologina, että mikä on semmoinen tyypillinen tapaus, joka tulee mun vastaanotolle. Hirveän tavallista on, että ihminen ei oikeastaan tiedä, mitä häneltä odotetaan. On liian paljon koko ajan asioita tapetilla. Esimiehellä ei ole aikaa käydä läpi sitä, että mitä nyt olisi tärkeää tehdä. Kukaan ei auta priorisoimaan ja ihmiset, varsinkin akateemisesti korkeasti koulutetut ihmiset, on hirveän vaativia itse itselleen. Ehkä heiltä ei vaadita myöskään siinä organisaatiossa niin paljon, mutta koska he eivät saa tukea siihen jäsentämiseen ja kirkastamiseen ja sen miettimiseen, että mitä me nyt just ollaan tekemässä, mikä on tärkeintä tällä hetkellä, niin sitten he hukkuu siihen semmoiseen kaaukseen. Hirveän tyypillinen lause on, mitä asiakkaat sanoo, että no asioita vaan tulee. Mulle tulee vaan sähköpostia, mulla on koko ajan ad hockia, eli ei ole aikaa enää suunnitella sitä työtä, eikä ole aikaa tehdä sitä, mikä meidän mielelle ja aivoille olisi kaikista tärkeintä, keskittyä tekemään vain yhtä asiaa kerrallaan. Tämä on tosi tyypillistä tämän hetken työelämäongelmissa. Ihmisillä on työtavoissa aika paljonkin haasteita monesti ja se liittyy ehkä siihen, että ei meidän ole tarpeen niitä miettiä ennen kuin tulee pulmia vaikkapa jaksamisessa. Ja aika usein ihmiset kertoo multitaskäävänsä eli tekevänsä monia asioita samaan aikaan tai hyppivänsä tehtävästä toiseen. Ja se ehkä jo tiedostetaan, että se ei ole kovin tehokasta, mutta silti me sitä tehdään. Ja aina mä sitten keskustelen ihmisten kanssa siitä, että no, miten voisi opetella sitä, että ei tekisi montaa tehtävää yhtä aikaa tai hyppisi niiden tehtävien välillä, vaan yrittäisi keskittyä yhteen asiaan kerrallaan, jolloin tietenkin se työnteko on tehokkaampaa, se on ihan tutkimustenkin mukaan näin, että multitaskääminen vie aika paljon enemmän energiaa kuin se, että me tehdään yksi asia kerrallaan. Tämmöinen tosi pitkäkestoinen säheltäminen ja tehtävästä toiseen hyppiminen ja keskeytyksille altistaminen, niin se voi johtaa vähän tämmöiseen pysyväisluonteisempaankin tilaan. Eli jos sitä jatkuu päiviä, viikkoja, niin silloin aletaan huomata tämmöistä ADT-oireilua, eli puhutaan tämmöisestä attention deficit trait, joka on siis erotuksena esimerkiksi ADHD:sta tai ADD:stä, jotka on siis tarkkaavaisuuden pulmia, jotka on synnynnäisiä. Tämä on vähän niin kuin itse aiheutettu samantyyppinen toiminnan tila, jossa on vaikea keskittyä. Eli ihminen huomaa, että kun niitä keskeytyksiä on tullut tosi paljon, niin sitten vaikka olisikin rauhallinen hetki, niin ei enää pysty keskittymään. Monet ihmiset kertoo esimerkiksi, että ei pysty lukemaan kirjaa. Ja tämä ehkä johtuu juuri siitä, että me ollaan niin kuin opettamassa siinä omaa tarkkaavaisuuttamme hyppimään koko ajan tehtävästä toiseen ja olemaan monessa tehtävässä yhtä aikaa. No todellisuudessahan se tarkkaavaisuus on suuntautuneena vain yhteen asiaan kerrallaan, eli se tarkoittaa sitten hyppimistä tehtävästä toiseen, ja samalla sitten ne kesken jääneet tehtävät jää kuormittamaan mieltä. Meillähän on hirveän tärkeää tämä loppuun saattaminen. Jokaisella ihmisellä on loppuun saattamisen tarve, ja siitähän me saadaan se palkinto, että me saadaan jotain valmiiksi. Nyt jos meillä on sellainen megalomaanisen iso tehtävä, jonka loppuun saaminen voi kestää kuukausia, niin sitä voi ehkä yrittää mielessään jakaa sellaisiin osiin, että saa edes jonkun osan valmiiksi, niin silloin saa tämmöisen pienen loppuun saattamisen tarpeen sitten täytettyä siinä. Tämä aikaansaa semmoisen dopamiiniryöpyn meidän aivoissa, joka on meille tietenkin niin kuin palkitseva, mutta se on myöskin hyödyllinen. Eli dopamiini on vähän tämmöinen ihmeaine, välittäjäaine aivoissa, joka aikaansaa oppimisen tehostumista, ja se vaikuttaa myös moneen muuhun asiaan, esimerkiksi vuorokausirytmin säätelyyn. Eli todella hyödyllistä myöskin tällainen niin kuin loppuun saattaminen tässä mielessä. Samaan aikaan, kun on menty työyhteisössä siitä ehkä ihan perustellusta syystä, että istutaan omissa työhuoneissa avokonttoreihin ja uudistettu paljon työtiloja ja muutettu tätä puolta, niin näissä on aina myös niin kuin varjopuolensa ja toiset näkökulmat. Ja se on se, että ehkä niissä omissa kopeissa, omissa työtiloissa on saatu keskityttyä paremmin, sosiaalinen puoli on kärsinyt, mutta monet
vaativaa ajattelua ja keskittymistä edellyttävät tehtävät on saatu tehtyä. Ja voisi sanoa, että osittain ihmiset tätä nykyään pakenee tai äänestävät jaloillaan etätöihin, jotka sitten onneksi onkin aika sallittuja ja niihin suhtaudutaan usein hyvin, että huomataan, että ikään kuin työpaikalla ei kerta kaikkiaan saa tehtyä niitä tehtäviä, jota haluaisi. Ja syynä voi olla se, nykyään vähemmän ehkä enää puhelin soi, mutta erilaiset viestit, hälytykset piippaa tai tulee ruudulle nähtäviin. Ja tässä sitten yksi hyvä teema mietittäväksi työpaikoilla yleisesti on, että mitä kaikkea voidaan karsia, mikä kaikki on niin kuin todella tarpeellista tai välttämätöntä, eli kaikki sellainen viestintä, joka häiritsee työn suorittamista, niin pitäisi saada pois. Silloin kun sähköposti tuli, niin ihmiset sai ehkä pari sähköpostia viikossa, ja se oli aika tärkeää, kun tuli sähköposti, ja siihen kyllä piti sit myöskin vastata. No nyt tänä päivänä aika monet ihmiset on semmoisessa tilanteessa, että sitä sähköpostia tulee niin paljon, että ei tiedä, koska niihin kerkeisi edes vastaamaan. Jos me lähdetään liikkeelle siitä, että saapuva sähköposti pitää aina heti lukea ja siihen pitää aina heti vastata, niin silloinhan se tarkoittaa, että sähköposti päättää, mitä mä oon tekemässä työpaikalla. Eli meillä täytyy olla mietittynä erilaisiin viestintätyyppeihin erilaiset viestintäkanavat. Jos meillä on sekaisin sähköpostissa kaikki kiireelliset ja ei-kiireelliset ja kaikki projektit ja kaikki asiat, niin sitä kokonaisuutta ei hallitse enää kukaan. No totta kai meillä on paljon parempia digitaalisia työvälineitä tänä päivänä esimerkiksi projektityöskentelyyn kuin sähköposti. Eli monet on totta kai siirtynyt tämmöisille projektialustoille, joilla sitten viestintä pysyy aina yhden projektin sisäisenä ja se helpottaa tosi paljon. Mun mielestä se kaikkein tärkein asia olisi miettiä sitä, että kuka oikeastaan päättää hetkellisesti, että mitä mä oon tekemässä nyt tässä työtilanteessa. Että jos se on joku ulkopuolinen sähköposti, joka plumpsahtaa sinne koneelle, niin silloin ollaan niin kuin koko ajan ulkoisten ärsykkeiden varassa, eikä pystytä itse ohjaamaan ja johtamaan sitä omaa työtä. Et siitä on pakko päästä eroon. Mutta se ei välttämättä tapahdu tosiaan yksilötasolla, vaan se tapahtuu työyhteisöjen ja verkostojen tasolla. Tätä voisi alkaa harjoitella niin, että varaisi sieltä työpäivästä esimerkiksi tunnin per päivä sellaista rauhallista työskentelyaikaa, jolloin pistää kaikki viestintävälineet kiinni, mikäli niitä juuri ei tarvitse sen tehtävän tekemiseen, ja sitten suunnittelee siihen jonkun kokonaisuuden, mitä aikoo edistää. Tai jos on nopeampi tempoinen työ, niin 2-3 kokonaisuutta, mitä aikoo sen tunnin aikana työstää. Ja sitten keskittyy sen tunnin ajan päivässä tähän ensin ja katsoo, että auttaako se. Usein mä haastan ihmisiä tällaisiin testeihin, että testataan vaikkapa 2 viikon ajan tätä, että nyt otat tunnin päivässä tälle keskittymistä vaativalle työlle ja katsot, että minkälainen lopputulos siitä tulee, miten sä koet, että se auttaa ja tukee sun jaksamista ja työssä suoriutumista.